Sinulla saattaa olla jo loistava työpaikka tai olet työnhaussa. Olet ehkä haaveillut aloittavasi jonakin päivänä yrittäjänä. Oletpa kuka tahansa, TNI tarjoaa sinulle loistavan mahdollisuuden täydentää nykyistä elämääsi tai ottaa elämässäsi odottamasi aivan uusi kurssi. Olemme Noni-teollisuuden markkinajohtaja ja maailmanlaajuinen yritys, jolla on yli 1 miljoona tuotekonsulttia ympäri maailmaa. Kehitämme ainutlaatuisia tuotteita, joilla on todelliset vaikutukset. Miljoonat ihmiset ympäri maailmaa käyttävät tuotteitamme joka päivä. Kuka tahansa voi ryhtyä Tahitian Nonin tuotekonsultiksi. Sinulta ei vaadita vuosien kokemusta, eikä sinun tarvitse olla myyjä. Suoramyynti antaa kaikille mahdollisuuden onnistua. Ihmiset työskentelevät yhdessä, ystävät jakavat kokemuksia keskenään. Se on suoramyynnin voima. Suoramyynti on ehkäpä yksi tämän päivän viisaimmista liiketoimintamuodoista. Se toimii näin. Ota Tahitian Noni-tuotteet osaksi jokapäiväistä elämääsi ja koe itse niiden vaikutukset. Ryhdy Tahitian Noni Internationalin itsenäiseksi tuotekonsultiksi tai Plus-asiakkaaksi. Plus-asiakkaana voit saada pienen lisätienestin esittelemällä Tahitian Noni-tuotteita muille ihmisille. Voit liittyä Plus-asiakkaaksi ilman rekisteröimismaksua. Jos sinulla riittää kunnianhimoa, voit ryhtyä tuotekonsultiksi ja rakentaa liiketoimintaa myymällä TNI:n tuotteita. Tämä antaa sinulle mahdollisuuden pätevöityä palkkiojärjestelmäämme, jossa voit ansaita tuloa organisaatiosi 8 tasolta. Päätät itse työaikasi toisin kuin tavallisessa päivätyössä. Ansioilla ei ole ylärajaa ja ne tulevat vastaamaan sitä aikaa, tietotaitoa ja panostusta, jonka liiketoimintaasi käytät. Liittyessäsi TNI:hin et ainoastaan liity upeaan yritykseen, jolla on loistavia tuotteita, vaan tulet osaksi tiimiä, joka on sitoutunut auttamaan sinua menestymään. Annamme sinulle tarvitsemasi työkalut perusteellisesta koulutuksesta jatkuvaan tukeen. Näin autamme sinua pääsemään käyntiin parhaalla mahdollisella tavalla. Tahitian Noni International maksaa 53% jokaisesta provisioihin oikeuttavasta eurosta takaisin itsenäisille tuotekonsulteille. TNI on itse asiassa maksanut itsenäisille tuotekonsulteilleen $2,2 miljardia palkkioina vuodesta 1996 lähtien. Tarjoamme yhden alan parhaimmista palkkiojärjestelmistä. TNI palkitsee tuotekonsultteja matkoilla, muun muassa kohteisiin kuten Monaco ja Maui, sekä tapahtumilla, jotka auttavat sinua liiketoiminnassasi. Nämä eivät ole ainoastaan mahtavia tilaisuuksia vierailla eksoottisissa kohteissa, vaan myös ainutlaatuisia tilaisuuksia oppia menestyneiltä tuotekonsulteilta. Olipa lisäansion tarpeen syynä maksaa tanssitunnit tai tehdä täydellinen elämäntapamuutos, Tahitian Noni tarjoaa aitoja mahdollisuuksia niille, jotka ovat valmiita ottamaan sen tärkeän ensimmäisen askeleen. Mitä sinä odotat?